Okei, mitä menee? Mä oon nyt täällä Barcelonan oikeastaan pohjoispuolella. Tai mihin Barcelona oikeastaan päättyy. Tuossa menee toi Besosjoki aika lähellä ja sen jälkeen alkaa Badalona. Ja mä oon menossa La Minaan, mitä sanotaan, että se on Barcelonan Bronx. Se on Barcelonan vaarallisin alue. Se on Katalonian huumekaupan keskittymä. Siellä on paljon organisoitua rikollisuutta, jonka vuoksi siellä on väkivaltaisia yhteenottoja aika ajoin. Esimerkiksi tammikuussa siellä on itse asiassa kaksi klaania. Ne on noita Gitano eli Gypsy, eli periaatteessa Suomen vastine voisi olla romani. Niiden klaaneja, niitä on tällä hetkellä ilmeisesti useampia niitä klaaneja, mutta siellä on kaksi isompaa, ketkä ottaa yhteen välillä toistensa kanssa. Ja nyt niin kuin tammikuussa oli esimerkiksi ammuttiin yli 150 laukausta sille 5 minuutin sisään ja siellä ilmeisesti vain yksi nainen loukkaantui, ketä otti jonkun kimmonneen luodin muuta, että siellä ei koitettu ilmeisesti edes ampua ketään niin osu kenenkään, vaan se oli enemmän voimien näyttö toiselta klaanilta, että meillä on niin kuin tätä tulivoimaa. Ja sitten tässä oli just muutama viikko sitten, että täällä oli taas iso poliisioperaatio, missä takavarikoitiin paljon aseita ja pidätettiin porukkaan liittyen siihen ampumiseen. Mutta tosiaan La Mina on rakennettu 1960- ja 70-luvuilla osana noita diktatuurin aikaisia rakennusprojekteja, kun Barcelona on kasvanut vauhdikkaasti ja tänne on tarjonnut lisää asuintilaa. Joten La Mina on rakennettu ja sinne on muuttanut paljon porukkaa just muualta Espanjasta, esimerkiksi Andalusiasta ja just mun käsittääkseni näitä gitanoja. Ja täällä on tosiaan paljon sosioekonomisia ongelmia, huumeongelmaa, rikollisuutta ja korkea työttömyys. Ja huumeongelma on varmaan se niinku numero ykkönen näistä. Täällä on just, mihin me mennään varmaan ensimmäiset. Musta tuntuu, että mä aloitan tätä videoa tuolta noin Besospuistosta, missä muistaakseni muutama vuosi sitten, jolle mä ihan väärässä oon, niin se putsattiin ja sieltä löytyy yli 10 000 heroiniruiskuu. Et se näyttää päivällä ainakin, mitä sitten on mennyt, että se näyttää rauhalliselta paikalta, mun varmaan yöllä sinne ei ole niinku mitään asiaa. Mä luulen, että mä eka menen sinne ja sit sieltä noihin korkeampiin taloihin ja kävelään sieltä läpi oikeastaan tänne takas, missä mä nyt oon. La Minan alueella on aika vähän mun käsittääkseni poliiseilta valvontaa, ettei ne niinkään partioi tällä alueella, mikä tuo niinku yhden lisän siihen meininkiin. Ja no, on niillä välillä isoja operaatioita, niin kuin just toi muutaman viikon takainen pidätysoperaatio. Muutama vuosi sitten täällä on ollut sellainen marihuanaan liittyvä ratsia, mihin osallistui 350 poliisia. Siellä on takavarikoitu aseita ja näitä marihuanaviljelmiä. Yksi Euroopan isoimpia tai EUn suurimpia marihuanatuotantoja on Kataloniassa tapahtuva marihuanan tuotanto, mistä niin tosi iso osa tapahtuu just täällä La Minan alueella. Ja sit mitä mä oon ymmärtänyt, niin täällä ei ihmisillä ilmeisesti niin oikeastaan kenelläkään ei ole yliopistotason koulutusta. Ja sit ihan peruskoulukin puuttuu niin todella isolta osalta. 2000-luvulla täällä on kumminkin alettu tekemään jonkinnäköisiä parannuksia, millä on ollut tavoite niin vähentää noita sosioekonomisia ongelmia. Esimerkiksi täällä on laittu parantaa infrastruktuuria, lisätty julkisia palveluja ja mahiksi koulutukseen ja työllistymiseen. Mut joo, tossa oli jonkin verran faktaa tästä La Minan alueesta, mitä mä tiedän. Lähdetään katsomaan, miltä siellä näyttää. Mut mä voin tähän kohtaan jo sanoa, että niin nyt mä en oo vielä, että mä oon tässä näin yhdellä pääkaduista, että mä en tosiaankaan viittiä kauheasti puhua tähän kameraan ja muuta. Mä koitan filmata jotain, mutta nekin varmaan toivottavasti tulee ihan hyvän näköistä matskua, mutta mä koitan pitää tätä kameraa niin kuin mahdollisimman näkymättömissä ja kuvaa varmaan vähän miten sattuu, mutta ei siinä. Lähdetään katsomaan miltä siellä näyttää. Tää on nätti puisto. Mutta tosiaan, jos mä oikein oon ymmärtänyt, täältä on joku vuosi kerätty about yli 10 000 ruiskuu, heroiniruiskuu ja tällä.
Tää on varmaan pikkasen erilainen mesta yöllä. Joo, tuolla on noin Laminan korkeat rakennukset. Mistä mennään. Näyttää tommoselta about neuvostoarkkitehtuurilta. Ja sit täälläkin on paljon tällaista betonista kyhättyä juttu. Sillä ihan nätteitä missä huippukunnosta puisto kyllä. Ei oo oikein leikattu ruohoa eikä muutakaan, mutta ei tää nyt mikään, ei tää nyt äkkiseltä miltä pahaltakaan näytä sillä, että tosi makeen näköinen puisto. Tää on tosiaan tällainen työläiskaupungin osa myöskin ja ilmeisesti aika monikulttuurinen. Mennään kattoo tuossa nyt alkaa tosiaan nämä kerrostalot. Mennään kattoo miltä siellä näyttää. Täällä ilmeisesti tyhjennetään vaan roskat heittämällä ikkunasta. Siellä meinasikin tulla heti tavaraa niskaan, kun oli kameran kanssa pyörimässä. Tää on kyllä isis rajuin mesta, missä mä oon ikinä ollut.
oli vissiin noin isot kerrostalot. Tää nyt on. Kyllä tääkin ei ole läheskään. Isot kerrostalot tuli kyllä ihan käsistä. Täällä on nyt tämmöstä vähän normaalimpaa lähiömeininkiä. Että tässä nyt uskaltaa jo puhua kameraankin ja tälleen. Tuolla oli kyllä pakko pitää. En mä tiedä heittikö se yksi saman tien, niin kun mä menin sinne talon sisään ja pyörin siellä. Mä huomasin, että sieltä tuli jotain kukkarukkua tai mä tiedän mikä roskapussi siellä meinasi tulla niskaan. En tiedä, että paiskaisiko se sen tarkoituksella vai mikä meininki on. Mä tiedän, ei siellä liian kauan vitti pyörit tälleen muuta vaan. Joo, nyt mä alan tulla taas tänne näin ilmeisesti pois. Mä en oikein ole ihan varma mistä toi lamina alkaa ja mihin se päättyy. Mutta anyway, tässä nyt on taas sellainen kontrasti vähän kuin Ravallilla. Niin kun mä oon oikeesti kävellyt silleen, että jos mä en kävellyt suoraan tähän, niin mulla olisi kestävä about minuutti niiltä Rossosilta taloilta tähän näin, missä on sit tällaista näin. Ihan upout. Et toi on kyllä sillä älytöntä, että toi on niinku ihan salettiin Barcelonan köyhin mesta. Ainakin nuo isot korkeat kerrostalot. Ja sit ne on niinku tälleen ihan minuutin vieressä. Minuutin matkan päässä oikeesti niinku tämmöisestä, niinku mikä on ilmeisesti niinku, että noi tuolla, että on Barcelonan tyyli rikkain alue ainakin tässä keskustassa. Et täälläkin heti Porsche parkissa. Sille oikeesti alle minuutin matka. Sillä että jos mä olin tullut sille mun normaali nopeat kävelytahtiin niistä Rossosista kerrostaloista tähän näin. Että on kyllä sille älytön millä tavalla millainen toi, mikä tää nyt on wealth cap. Tässä on Laminan ja sitten toisen alueen välillä. Tsekkasin tuosta kartasta, että virallisesta on vieläkin Lamina tää alue, mutta tää nyt on jo huomattavasti paremmassa kondiksessa. Täällä on oikein nätti pihakin. Kävelään nyt täältä, täällä kuulee jotain musaa ja tolleen. Katsotaan mitä näkyy. Et mä en tiedä, että oliks toi nyt sit niinku missä me oltiin noin kerrossa, että se on niinku vanhaa. Se ainakin itse asiassa näyttää jossain, että 60-70-luvulla rakennettu, että se on niinku tää vanha Lamina ja sitten tää on uudempaa. Mut kyllä tääkin mun mielestä on vanhempaa kuin 2000-luvulla rakennettu. En tiedä. Tääkin olisi niinku raffi kuin mikä sillä periaatteessa, että jos tähän olisi vaan suoraan tullut, mut sit kun tuli niistä isoista kerroista, niin tää niinku tuntui ihan niinku mä itse asiassa. Mä tulin tuolta, mihin mä oon nyt niin menen nostakameran kanssa tuolta kadulta ja mä meinasin, että mä aloitan täältä, mutta mä ajattelin, että mä menen sinne niin puistoon ja itse asiassa näytti nää talot tässä niin hemmetin raffilta sillä aloittaa tää video. Niin sit mä päätin, että okei, mä menen ehkä sinne niin puiston puolella ja aloitan sieltä, että se tulee ehkä selvästi muutemmin. Mulla aina kun menee näihin kuumottavampiin mestoihin, niin mulla kestää vähän aikaa, että tarvitsee niin saada sillä päästä vauhtiin. Että kuumotus lähtee. Niin mun piti aloittaa tosiaan tästä video alun perin, kun mä tulin tuolta noin edes tosta katua pitkin. Mut sit mä kattelin näitä, nää näyttää sen verran raffilta, että mä menen eka sinne puistoon ja aloitan sieltä. Se oli niinku helpoista tommonen rajuin mesta, missä mä oon ikinä käynyt, missä niinku asuu ihmisiä tällä, että se kyllä herätti ajatuksia, vaikka toi tämmönen tosi nopea visiitti. Mut joo, toivottavasti tuli jollain tavalla hyvää matskua, koska en niin paljon keskittynyt tohon cinematografiaan tällä kertaa. Mut tulipa tsekattua Barcelonan vaarallisia alue ja se kyllä tälleen päivälläkin, että mua harvemmin missään kuumottaa niin kuin millään tavalla. Siis tänne mä en todellakaan tulisi kyllä yöllä niin kuin nyt päivälläkin kun pyörisi. Ei viitti oikein pyörisi liian kauan. Mut joo, nyt mä tulin tähän ramplalle, mistä mä aloitinkin.
Mut joo, tosiaankin pistää miettiä, kun meni tuolla Minnan läpi ja oikeastaan muutkin tämmöiset alueet, missä on paljon huumeiden käyttöä, työttömyyttä, köyhyyttä ja muut tällaista. Et niinku varsinkin se pistää miettiä, että miten niinku huumeet, miten iso ongelma se on, ei pelkästään niillä käyttäjillä, mutta muutenkin, ja että miten ne niinku pilaa vaikka mitä. Et niinku just tossa oli niinku ärsytti vähän, just tuli Hesari jotain, että siellä oli joku tommonen hyvä keskiluokkainen nainen just jostain Helsingistä, niin sen artikkeli se selitti just jostain, että miten se oli ollut jonkin aikaa käyttämättä alkoholia ja mitä, ja sit se oli alkanut tuntua sille virheeltä ja sit se niinku artikkeli alkoi silleen, että lisäpäihteitä elämään huutomerkki, niin kuin se nainen olisi tai olikin sanonut sillä, ja sit just siinä puhuttiin, että miten niinku hyvä juttu juoda alkoholia ja muut, ja sit vähän niinku muutenkin niinku mediassa on ruvennut olemaan vedetty tehdä niinku median kautta hyväksyttävämpää päihteiden käytössä, niin sit se on kyllä vähän sillä, että en mä oikein tiedä, kun menee kattoo tommosia mestoihin kuin just Lamina ja muut, mitkä on niinku, jengi on heroinikoukus ja koukus kaikkea mahdollista, ja sit sillä, että siellä on tolleen jätteet vaan heitetään puuhun parvekkeelta ja muut jää hemmetin likasta, ja sit se on vähän sillä just ärsyttääkin, että joku keskiluokkainen Suomesta jostain niinku turvallisesta mestasta huutelee lehdessä, että lisää päihteitä elämään. Et mä veikkaan, että noi kuka tahansa tuolla Laminassa, ketä on koukussa johonkin aineisiin, niin ne ei välttämättä ole ihan samaa mieltä. Et mun mielestä kannattaisi käydä tsekkailemaan tommosia mestoja eka ennen kuin rupeaa huutelemaan tommosia juttuja lehdessä. Ja sit sama juttu myös niinku poliittisia niinku päätöksille, että mitä niillä saadaan aikaisin, kun täälläkin on, jos mä oikein ymmärtänyt, niin aika lailla niinku tonne Laminan pusketaan sellainen jengi, ketä on niinku, kenellä ei ole tietenkään varaa asua missään muualla ja ei ole välttämättä varaa oikein asua sielläkään, ja sit niinku pusketaan vaan pois silmistä periaatteessa tommosia, missä on kaikkia ongelmia. Sit jotkut lapset kasvaakin siellä sillä, että mä oon itsekin kasvanut lähiössä, sit niinku mulla tommonen meininki on teoriassa niinku normaali, ja sit sä kasvat siellä, no tietenkin niillä, ketkä on kasvanut Laminassa, sit niillä toi on normaali. Niinku sama mulla joku Suomen lähiö meininki on niinku normaali. Kattoo kun jengillä on alkoholi, huumeongelmia ja muit siitä saakka kun kasvaa. Et siinä on yksi syy, minkä takia mä esimerkiksi käytän alkoholia ollenkaan. Et niinku mulla se ei tuo mitään sellaista. Mä en niinku assosioi bileitä ja muut tällaista hauskaa, kun mä ajattelen alkoholia, vaan päinvastoin ja niinku tarkoittaa ongelmia. Mä oon just niinku nähnyt, kun oon kasvanut, mitä jengillä on alkoholiongelma ja huumeongelma ja millaista niiden elämä on. Sitten kun miettii just noita poliittisia päätöksiä, että niinku tehdään köyhiä elämästä vielä hankalampaa, mitä se on, mikä sitten tietty joillakin se ajaa just siihen, että sitten niinku vedetään syvään päätyä, että aletaan, koska noikin, ketkä käyttää huumeita, niin ei niitä niinku tuskin kovin moni on alkanut käyttää niitä sen takia, että niiden elämä on niin nättiä, että se huumeiden käyttö on niin nättiä, vaan on todennäköisesti alkanut käyttää niitä sen takia, koska niiden elämä on ollut niin kuin helvetti, että se joku huumeannos on ottanut ne vähäksi aikaa pois siitä niin kuin niiden todellisuudessa ja pistää ne vähäksi aikaa tuntemaan, että tuntuu hyviä. Se on sama juttu niin kuin, että Suomessa ei välttämättä ole, mutta sielläkin kasvaa esimerkiksi huumeongelmat tosi paljon tälläkin hetkellä. Että se on paljon isompi juttu ongelma, mitä se on vaikka ollut vähän aikaa sitten. Ja sekin on suoraan yhteydessä noin poliittisiin päättäjiin, että sillä niin kuin ei anneta mahdollisuuksia. Nuorille ei oikein mitään mahdollisuuksia jolle, että niin kuin, että sun on vaikea saada itseäsi mistään liikenteessä, varsinkaan jos sä oot tippunut johonkin sellaisen rakoon, että sulla ei ole paljon rahaa, niin sit sulla ei ole kauheasti mitään vaihtoehtoja. Sitten alkoholi ja huumeet tarjoaa sellaisen niin kuin ainakin vähäksi aikaa. Se tarjoaa sellaisen ehkä porti ulos, mikä sit niinku
sit sä jäät siihen koukkuun ja sit sun menee niinku hommat vielä enemmän perseelle. Et sillä, et kun nytkin niinku poliitikot tekee sellaisia päätöksiä, että pahennetaan jo valmiiksi köyhien asemaa, annetaan työttömille kenkää, tai siis annetaan työttömille keppiä ja syyllistetään, kun ne ei ole saanut töitä, kun niitä töitä ei edes ole. Ja sit muutenkin niinku syyllistetään porukkaa käytössä siitä, että ne on köyhiä, vaikka se harvoin johtuu niistä omista valinnoista. Ja sitten ihmetellään, että minkä takia huumeongelma ja alkoholiongelma ja tälleen niinku lisääntyy, niin siinä on niinku poliitikoilla ainakin peilin kattomisen paikka. Et mä väitän, että aika niinku iso osa johtuu just siitä, että niinku, nuorille ei näytetä minkäännäköisiä vaihtoehtoja. Ja sitten niinku katoo periaatteessa toivo tulevasta ja samoin, niinku, ettei ole sulla ei oikein mitään paikkaa, sulla ei ole mitään järkevää tekemistä eikä mitään tällaista. Niin totta kai sä alat sitten tekemään niinku jossain kohtaa väärin valintoja. Hyvin harva ei ala. Et silleen, niin siinä niin mun tällainen pieni message tähän videon loppuu poliitikoille ja muilla tällaisilla. Että toi Laminassa-käynti todellakin pisti ajatuksia liikkeelle ja tolleen. Ja niinku tosiaankaan, että niinku ei voi tuomita yhtään noita, ketkä tuolla Laminassa asuu ja muutakaan, että tsemppi vaan sinne päin. Et toivottavasti kenenkään ei tarvitsisi niinku tulevaisuudessa olla missään ei niinku varsinkaan asu kaduilla, niinku mitä täällä Parsonissa varsinkin näkee paljon, mutta et niinku ihan kunnolliset mestatkin, ettei olisi tommos niinku, mikä meininki tuollakin on, että niinku poliitikkoja pitäisi vähän katsoa sitä touhuja, niinku tehdä päätöksiä sen mukaan, ettei niinku ainakaan potkittuja täällä ja rakentaa mahdollisuuksia ja muut tämmöistä. Mut joo, anyway, tässä oli mun video. Parson on vaarallisin asuinalueen Lamina. Tuli kävelty läpi, toivottavasti dikkasitte. Tästä tulee ehkä vähän lyhyempi video kuin muussa, en tiedä millaista materiaalia noin niinku videomielessä, mut sen näkee sit kun mä alan editoimaan ja tälleen. Mut joo, uutta video tulee. Laittakaa kommenttia, seuratkaa, tsekatkaa mun Instagram, mun nettisivut ja kaikkea tällaista. Mä linkitän jotain tuohon alas ja muut. Ja ei mitään, kyllä te tiedätte. Näkyy seuraavassa videossa. Peace.